Hei vaan taas kaikki ihanat Kalifornian rikosmysteerin ystävät. Tervetuloa takaisin. Mun nimi on Pinja-Mari. Tosiaan pidän täällä YouTubessa Kalifornian rikosmysteerit soittolistaa ja jaan aina välillä silloin tällöin muitakin asioita elämästäni Los Angelesissa, Kaliforniassa. Sen vuoksi myös kerron Kalifornian rikosmysteereistä. Eli jos olet siis uusi kanavalla, tervetuloa. Tervetuloa teille vanhoillekin katsojille, uusille. Tilatkaa ihmeessä kanavaa ja laittakaa ilmoitukset päälle, niin pysytte mukana, milloin tulee aina uutta videota. Pyrin tekemään niitä aina teille ulos keskiviikkoaamuisin, mutta tosiaan välillä elämä tulee tielle ja joudun skippaamaan jonkun keskiviikon. Tämän vuoksi on hyvä pysyä aina mukana, että milloin tulee. Ja toisinaan saattaa tulla ekstra videoitakin aina, kun vaan aikaa sille löydän. Ja tämän päivän aihe on siis tosi, en halua sanoa kiva, mutta tosi semmoinen kutkuttava, koska mä itse olen lapsesta asti tykännyt katsoa kaiken näköisiä tällaisia niin kuin mysteerielokuvia, missä yritetään selvittää, että kuka on tekijä. Ja sitten on tällaisia seuraleikkejä, niin kuin hovimies eli butler, missä sitten tavallaan jokainen saa oman roolin ja sitten illan aikana selvitetään, että kuka on murhaaja. Ja kaiken näköisiä pakohuonepelejä sun muuta perustuu tähän samaan ideaan. Joten tämän päivän aihe on siis, mä luulen, että tämän päivän aihe on antanut hyvin paljon inspiraatiota näihin kaikkiin nykyajan murhamysteerielokuviin, peleihin, mitä kaikkea löytyy. Mutta tosiaan yritetään muistaa, että kyseessä on edelleen oikeat ihmiset, joille on ihan oikeasti tapahtunut näitä asioita, joten kun kommentoitte, niin muistakaa pitää tämä asia mielessä. Kuten jo joissakin aikaisemmissa videoissani mä oon maininnut, niin 1900-luvun alun Hollywood oli jo tässä vaiheessa kehittynyt filmiteollisuuden mekaksi. Tästä alkoi myös elokuvanäyttelijöiden kultakausi ja näyttelijät nousivat ennätysvauhtia koko kansan tietoisuuteen. 1920-luvun vaihteessa Hollywoodin ruma puoli alkaa kuitenkin paljastua ihmisille, kun vuosikymmen alkaa näyttelijätär Olive Thomasin epäilyttävällä kuolemalla. Tämän jälkeen tuli tietenkin myös tälläkin kanavalla käsitelty Virginia Rappen skandaali, missä koko media kylpi, kunnes Hollywoodia ravisteli jälleen uusi skandaali. Ohjaaja William Desmond Taylorin murha. William Desmond Taylor syntyi 27. huhtikuuta vuonna 1872 Irlannissa. Hänen syntymänimensä itse asiassa oli William Cunningham Dean Tanner. William oli yksi viidestä lapsesta ja kasvoi ihan hyvätuloisessa keskiluokkaisessa perheessä Irlannin maaseudulla. Williamin isä oli veteraani, joka toivoi poikansa seuraavan jalanjälkiään armeijaan. Mutta William oli lapsesta asti hyvin hyvin taiteellinen ja luova. Ja häntä itse asiassa kiinnosti enemmän kaikki luovat asiat enemmän kuin sotiminen. Taiteilijan ura ei kuitenkaan kelvannut Williamin isälle, joka lähetti poikansa insinööriopintojen pariin irlantilaiseen yliopistoon. Tämä perheestä erossa oleminen, yksin asuminen, antoi Williamille kuitenkin hyvin paljon itseluottamusta itsenäiseen elämään. Ja pian 18-vuotis syntymäpäivänsä jälkeen William matkusti Manchesteriin katsomaan teatteriesitystä, joka sytytti vanhan kipinän uudestaan hänen sisällään. Joten tämän näytelmän jälkeen William sitten etsi käsiinsä näytelmän ohjaajan, jolta hän rukoili saada töitä. William itse asiassa myös valehteli omaavansa paljon enemmän kokemusta alalta kuin todellisuudessa oli. Ja tämä riski ehdottomasti kannatti, sillä ehkä tämä ohjaaja näki Williamissa potentiaalia, ehkä hän oli todella hyvällä tuulella, mutta hän antoi Williamille pienen roolin näytelmässään. No tämähän ei tietenkään ilahduttanut sitten kotiväkeä, ja Williamin isä päätti, että pojan on parempi lähteä kauas pois, kauas tästä houkutuksesta, missä hän ei pääse tänne teatteriin tai nousemaan lavalle. Joten vuonna 1891 William muutti farmille Kansasiin Yhdysvaltoihin. En siis todellisuudessa tajua, että mikä tässä oli niin kuin suunnitelmana tai endgameina. Ehkä isä ajatteli, että pojan taiteellinen suoni tyrehtyisi, tai sitten hän ei vaan halunnut enää nähdä poikaansa. Joka tapauksessa William työskenteli pari vuotta farmilla, kunnes Yhdysvalloissa alkoi kultakuume. Tämä kultakuume tarttui myös Williamiin.
joka päätti muuttaa Alaskaan kaivosmieheksi pistäen nämä insinööriopintonsa todelliseen testiin. Williamin luova suoni ei ollut kuitenkaan tyrehtynyt. Ja pian William tapasikin lavanäyttelijätär Fanny Devenportin, joka auttoi Williamia saamaan pieniä rooleja näytelmissä, missä hän oli itse pääesiintyjänä. Fanny kuitenkin menehtyi vuonna 1898, jolloin William päätti hieman kierrellä uudessa kotimaassaan, päätyen New Yorkiin, missä hän tapasi naisen nimeltä Ethel May Harrison. Pari avioitui hyvin nopeasti vuonna 1901 ja he saivat tyttären nimeltään Ethel Daisy. Williamin uusi appiukko oli varakas Wall Street -meklari, joka hankki Williamille työpaikan eräästä antiikkiliikkeestä. Ja vaikka William oli itse tienannut ihan hyvin Alaskassa ollessaan kaivaessaan kultaa, lisäksi hän tuli keskiluokkaisesta perheestä, niin silti tämä uusi avioliitto nosti hänen sosiaaliluokkansa ylemmäs. Tällaiset asiat oli hyvin tärkeitä tuohon aikaan. Mutta tämä ei ollut tärkeä asia Williamille. Itse asiassa tämä elämä ei hänelle ehkä ollut kuitenkaan se, mihin hänet oli tarkoitettu, tai hänestä varmasti tuntui siltä. Sillä vuonna 1908 William vaan katosi. Hän lähti ja ei sanonut mitään. Hän katosi. Eli hän siis hylkäsi perheensä. Varmaan useat ajattelevat, että onkohan hänelle tapahtunut jotain. Mutta ei, koska kun hänestä kuultiin seuraavan kerran, hän ei ollut enää William Cunningham Dean Tanner, vaan hän oli vaihtanut nimensä William Desmond Tayloriksi. Vuonna 1912, eli 3 vuotta katoamisensa jälkeen, William oli löytänyt tiensä Kaliforniaan, missä hän vihdoin päätti seurata intohimoaan ja alkaa elokuvanäyttelijäksi. Fun fact, minkä itse asiassa opin tätä tarinaa kirjoittaessani. Hollywood ei siis ollut se ensimmäinen elokuvien mekka, kuten mä oon varmaan virheellisesti jossain videossa saattanut mainita. Elokuvateollisuus nimittäin syntyi Yhdysvalloissa New Yorkissa, missä käytettiin Thomas Edisonin teknologiaa. Ja Edison halusi siis siivun jokaisesta elokuvasta, missä käytettiin hänen keksintöjään. Tai muuten hän lähetti lakihaastetta perään. Tällöin useat yhtiöt päättivät siirtyä itärannikolta länsirannikolle, vähän tällaisena suurena keskisormiosoituksena Edisonille, jonka lakimiesten valta ei ylettynyt osavaltioiden yli. No, yksi näistä Hollywoodiin muuttaneista yhtiöistä oli New York Motion Picture Company, joka antoi Williamille hänen ensimmäisen elokuvaroolinsa vuonna 1912. Tästä siis alkoi Williamin näyttelijäura, ja hän esiintyi tämän jälkeen useissa elokuvissa. Williamilla oli myös maine kohdella jokaista projektissa olevaa henkilöä tasavertaisesti, jonka vuoksi häntä pidettiin tosi hyvänä tyyppinä ja mukavana työkaverina. Mutta tosiaan, kun Williamin ensimmäinen elokuva tuli ulos, niin hänen vaimonsa sitten vihdoin sai tietää, että mitä miehellensä oli tapahtunut, kun hän oli ehkä nähnyt jonkun julisteen tai mahdollisesti mennyt elokuvateatteriin silleen, hei, toi mun aviomies. Joten vaimo onnistui sitten ottamaan yhteyttä Williamiin, ja he saivat sovittua suht siistin avioeron. Eli siis vaimo ei kertonut julkisuuteen mitään Williamin menneisyydestä. Tyttärestä tehtiin virallinen perillinen, ja vaikka William oli ehtinyt jo kihlata toisen naisen Neva Gerberin, niin hän vieraili aika ajoin tapaamassa tytärtään New Yorkissa. Vuonna 1914 William sai kokeilla siipiään ensimmäistä kertaa ohjaajana elokuvassa The Judge's Wife. Ja niin paljon kuin hän kuitenkin rakasti näyttelijänä oloa, hän tunsi olonsa heti kotoisaksi myös kameran takana. Tämän jälkeen William teki enää muutaman pienemmän roolin, kunnes siirtyi täysipäiväisesti ohjaajaksi. Hän työskenteli eri yhtiöille aina vuoteen 1917 asti, kunnes lopulta parkkeerasi Paramount Picturesille. William ohjasi uransa aikana noin 60 elokuvaa ja työskenteli mykkäelokuvien kirkkaimpien tähtien kanssa, kuten Mary Pickford, Wallace Beery ja Mary Miles Minter. Vuonna 1918 William ohjasi elokuvan, jossa näyttelijätär Mary Pickford näytteli, ja elokuva oli siis sotakomedia. Ja ilmeisesti tällä elokuvalla oli jonkinnäköinen vaikutus häneen, sillä elokuvan purkittamisen jälkeen William päätti listautua Iso-Britannian armeijaan, ja hän lähti sotakoulutukseen Kanadaan. Tähän on siis ensimmäisen maailmansodan loppupuolta. Ja myös tuolla sotakoulussa hän oli niin pidetty henkilö, että 3 viikossa Williamista tehtiin korpraali, sitten kersantti ja lopulta vääpeli. Vain
kahden kuukauden sisällä tästä saapumisesta. Kun hän saapui Englantiin, hän ei ilmeisesti varsinaisesti nähnyt niin kuin oikeaa sota-actionia. Mä uskon, että hän oli varmaan ihan hyvä tyyppi, mutta pitää muistaa, että hän oli myös kuuluisa elokuvaohjaaja. Hänet sijoitettiin Dunkirkiin ja hän vähän niin kuin, tämä on kauheata sanoa, mutta hän ehkä vähän niin kuin leikki sotaa enemmän kuin ihan oikeasti niin kuin oli siellä, missä tapahtui. Mutta varmasti siis ihan kamala kokemus joka tapauksessa, niin kuin sota on aina kamalaa. Toukokuussa vuonna 1919 William palasi Los Angelesiin, missä hänen kunniakseen järjestettiin sitten elokuva-alan tällainen yhteisjuhlaillallinen. William palasi elokuvien ohjaamisen pariin ja teki tämän jälkeen elämänsä kaksi menestyksekkäintä elokuvaa. Annie of Green Gables ja Huckleberry Finn. Elämä näytti siis hymyilevän Williamille. Ainakin hetken. Helmikuun toisena aamuna vuonna 1922 Williamin avustaja, tai tuohon aikaan ehkä häntä kutsuttiin enemmänkin palvelijaksi, Henry Peavy löysi työnantajansa makaamasta olohuoneen lattialta. Henry yritti ravistella Williamia hereille, mutta pian hänelle valkeni, että tämä oli kuollut. Mitään näkyviä vammoja ei ollut ilmeisesti havaittavissa, joten Henry ajatteli Williamin mahdollisesti saaneen jonkun sairaskohtauksen. William oli tässä vaiheessa siis lähes 50. Ja seuraavat asiat, jotka mä kerron, ovat asioita, jotka on koottu erinäisistä lehtiartikkeleista, eli median spekulaatiota ja erilaisia juoruja. Vaikea erottaa, mikä on totta ja mikä ei, mutta tässä vaiheessa mä toivoisin, että mulla olisi valkotaulu, mihin mä voisin laittaa ihmisten kuvia ja vetää viivoja, koska nyt alkaa se mielenkiintoinen osuus. Selvitetään, kuka teki tämän, koska kyseessä ei ollut onnettomuus. Mutta tästäkin on tosiaan 100 vuotta ja median kirjoittaminen ja kaikki tällainen oli vähän erilaista kuin nykypäivänä. Mutta ilmeisesti siis poliisit soitettiin paikalle vasta 12 tuntia myöhemmin. Tämä toki selittyy sillä, että ehkä ajateltiin ensin, että poliisia ei tarvita, jos kyseessä oli onnettomuus. Mutta kun poliisi lopulta saapui Williamin Westlakeissa sijaitsevalle asunnolle, niin kuulopuheen mukaan he löysivät sieltä dokumentteja palamassa takasta ja näyttelijätär Mabel Normandin kaivamassa laatikoita. Kun poliisit tutkivat Williamin ruumiin, he havaitsivat pienikaliberisen pistoolin jäljen Williamin selässä. Hänet oli ammuttu. Asetta ei löytynyt mistään. Tämä muutti siis kaiken, sillä kyseessä oli murha ja nyt poliisin piti selvittää, kuka oli tämän takana. Williamin taskusta löytyi lompakko, jossa oli $78 käteistä. Nykyrahassa se on yli $1,000. Taskuista löytyi myös hopeinen sikarikotelo, taskukello, kirjeveitsi sekä medaljonki, josta löytyi Mabel Normandin kuva. Williamilla oli myös sormessaan 2 karaatin timanttisormus, eli tässä vaiheessa voitiin todeta, että murhan motiivina ei ollut ryöstö. Tutkijoille selvisi myös, että tämä mies ei oikeastaan ollut oikealta nimeltään edes William Desmond Taylor, vaan William Cunningham Dean Tanner, jolla oli salainen perhe New Yorkissa, jonka tämä oli hylännyt. Poliisin mukaan Mabel Normand oli viimeinen henkilö, joka näki Williamin hengissä, murhaajan lisäksi siis, jos he eivät olleet sama henkilö. Mabel oli nimittäin saapunut Williamin asunnolle edellisenä iltana, noin 7:00. Hän viipyi alle tunnin verran, ja Mabelin lähtiessä hän ja William vaihtelivat lentosuukkoja hyvän tuulisina, kun Mabelin auto ajoi tiehensä. Tutkinnan mukaan William kuoli vain 2 minuuttia tämän jälkeen, sillä naapurit kuulivat pamauksia, joita he luulivat auton pakoputken pamauksiksi, mutta todennäköisesti kyseessä oli aseenlaukaukset. Eräs naapuri ihan Ulla Taalasmaana sanoi katsoneensa ikkunasta Williamin asunnon suuntaan ja nähneensä tumman hahmon pitkässä takissa poistumassa Williamin asunnolta. Naapurin mukaan tämä hahmo muistutti enemmän miestä, mutta hän ei ollut 100-prosenttisen varma. No välittömästi poliisi teki hyvin kliseisen päätelmän. Kyseessä on pakko olla Williamin palvelija. Mutta he eivät tarkoittaneet Henry Peavytä, vaan Williamin entistä palvelijaa, Edward Sandsia. Edward oli saanut potkut vuonna 1921, eli vuosi aikaisemmin, hänen varastaessaan työnantajaltaan ja väärentäessään shekkejä. Itse asiassa Edwardin oikea sukunimi ei myöskään ollut Sands, vaan Snyder,
ja hänellä oli historiaa pikkurikoksista. Hän oli myös murtautunut Williamin kotiin potkujen jälkeen varastaakseen lisää. Ja nyt kun mä mietin tätä, ihmiset jotenkin vaihteli tosi hepposesti nimiään tuohon aikaan. Vai vaihteleeko nykyäänkin? Onko se vaan minä? Mähän en nimittäin vaihtanut edes nimeä, kun mä menin naimisiin. Mulla on mun oma sukunimi edelleen. No, tämä Edward kuitenkin katosi kuin tuhka tuuleen tämän murhaillan jälkeen. Ja jälleen kuulopuheen mukaan hän olisi ottanut yhteyttä Los Angelesin yleiseen syyttäjään ja sanonut, että hän voi antaa informaatiota, joka johdattaa oikean murhaajan jäljille, jos hänen syytteistä luovutaan. No, tämä henkilö, joka oli ottanut yhteyttä yleiseen syyttäjään ja väitti olevansa Edward, hänestä ei enää sen koomin kuultu, joten Edward Sandsin tarina jää meille täydeksi mysteeriksi. Myös Williamin nykyinen palvelija, eli Henry Peavy, joka löysi hänet, joutui yhdeksi epäilyksi. Hänellä vaikutti olevan vedenpitävä alibi, mutta tämä ei näyttänyt kelpaavan Los Angelesin tutkinnan johdolle, jotka yrittivät siis väkisin tehdä Henrystä syyllistä. Miksiköhän? Ja tällä väkisin menetelmällä mä siis tarkoitan hyvin epäortodoksisia keinoja. Sillä tutkinnan johto palkkasi pari reporteria esiintymään New Yorkilaisina poliiseina, jotka ilmestyivät Williamin talolle ja pyysivät Henryä lähtemään mukaansa paikalliselle sanomatalolle vastaamaan kysymyksiin. Ja tämä Henry oli silleen, kuulostaa vähän oudolta, miksi me ei mentäisi poliisiasemalle, miksi mennään sanomatalolle. Mä en nyt lähde teidän mukaan. Joten nämä poliisit tarjosivat sitten Henrylle vaivan palkaksi $1,000, mikä tohon aikaan oikeasti oli paljon rahaa. Lähes $18,000 itse asiassa nykypäivän rahaa. Niin Henry oli silleen, että okei, ihan hyvä diili, jos pitää vastata vaan pari kysymyksiin, niin joo, okei, sovitaan niin. Ja hän lähti heidän mukaansa. No, nämä poliisit sitten lukitsivat Henryn sanomatalossa 12 tunnin ajaksi huoneeseen. Eli pitivät tätä siis panttivankina. Mutta kun Henryllä ei ollut oikeastikaan antaa heille mitään informaatiota, niin puolen yön jälkeen he antoivat Henrylle $10 ja ajoivat tämän hautausmaalle, johon William oli jo tässä vaiheessa haudattu. Ja tämän homman ydin oli se, että koska Henry oli kouluttamaton musta mies, niin nämä reporterit uskoivat voivansa pelotella tunnustuksen ulos Henrystä. Eli he kävelivät sitten yöllä tuolla hautausmaalla, missä he puhuivat Henrylle henkimaailmasta ja kummituksista, kunnes ihan oikeasti valkoiseen lakanaan sonnustautunut mies hyppäsi jostain puskasta. Henry, minä olen Williamin haamu, tunnusta minun murhani. Ja nämä ihmiset piti Henryä siis ihan oikeasti täytenä tollona. He oikeasti luuli, että Henry olisi silleen, tunnustan! Ja siis hauskinta tässä oli, että William puhui brittiaksentilla. Ja Henry kyllä tiesi, että hänen työnantajallaan oli brittiaksentti. Ja tämä Williamin kummitus oli mystisesti saanut jostain jonkun Chicagon alamaan amerikkalaisen aksentin. Mutta oikeasti, nämä aikuiset ihmiset ajattelivat, että tämä on hyvä juttu. No sitten, seuraava epäilty oli tietenkin Mabel Normand, eli tämä nainen, joka oli viimeiseksi nähnyt Williamin hengissä. Williamin ja Mabelin välisestä suhteesta ei ole varmaa tietoa, mutta hyvin paljon juoruja kyllä liikkui. Jotkut väittävät Williamin olevan itse asiassa kaappihomo, jolloin hänen ja Mabelin suhde olisi ollut täysin platoninen. Toiset taas väittivät Williamin olevan todellinen naisten mies, joka usein otti pornahtavia kuvia seuralaisistaan ja keräsi naisten käytettyjä alusvaatteita. Kaksi asiaa oli kuitenkin varma. Ensinnäkin William ja Mabel pitivät toistensa seurasta, vaikka suhde olisikin ollut vain platoninen. Toisekseen Mabelilla oli tosi paha kokainiriippuvuus, jossa William oli yrittänyt häntä auttaa ja ajatellut ottavansa kovat keinot käyttöön, eli ilmiantavansa Mabelin dealerin poliiseille, mikä sai sitten poliisit ajattelemaan, että ehkä kyseessä voisi olla järjestäytyneen rikollisuuden isku. Ehkä he halusivat vaientaa Williamin. Seuraava epäilty oli Mary Miles Mincer.
Muistatteko yksi mykkäelokuvien kirkkaimmista tähdistä, jonka kanssa William oli työskennellyt? Mary Minsel oli entinen lapsitähti, joka oli Williamia 30 vuotta nuorempi. Tutkinnan aikana kuitenkin poliisi oli ilmeisesti löytänyt Maryn kirjoittamia rakkauskirjeitä Williamille, josta tietenkin media villiintyi ja pian otsikoissa luki, että kaksikolla olisi ollut suhde Maryn ollessa vasta 17-vuotias. Maryn äiti, Charlotte Shelby, joka ei niin yllättäen oli näyttelijä, joka oli epäonnistunut urallaan ja eli nyt tätä menestystä kahden näyttelijätyttärensä kautta ja hallitsi heidän uraansa, pelkäsi tämän mahdollisen suhteen pilaavan Maryn näyttelijän uran. Tästä syystä poliisi epäili hetken aikaa, että ehkä tämä Charlotte, Maryn äiti, olisi ottanut kohtalon omiin käsiinsä ja ampunut Williamin. Charlottella oli kuitenkin alibi, jokseenkin melko oudonlainen. Mies nimeltä Carl Stockdale väitti ollensa Charlotten kanssa murhan aikana ihan jossain muualla, mutta monet uskoivat Charlotten ostaneen itsellensä tämän alibin. Jopa hänen tyttärensä Mary sanoi, että asia on näin. Ja itse asiassa Charlotten toinenkin tytär, Margaret Shelby, joka oli myös näyttelijätär, sanoi äitinsä tappaneen Williamin. Ja musta tuntuu, että tällaisissa kyseisissä äiti-tytär-suhteissa, missä vanhempi elää omaa menetettyä haavettaan lastensa kautta tuolla tavalla, ei ole kauhean terve suhde ja usein näillä lapsilla ei ole kauheasti hyvää sanottavaa vanhemmistaan. Kuuntelin vähän aikaa sitten aiheeseen liittyvän kirjan, jonka nimi oli I'm glad my mom died, jos aihe kiinnostaa enemmän. Niin mä uskon, että nämä tyttäret myös ehkä halusi eroon äitistään. En tiedä, en ollut paikalla. Tämä on mun omaa spekulaatiota, muistakaa se. No nämä olivat sitten nämä pääepäilyt. Ja toki heidän lisäkseen on sitten kaikennäköisiä vähän tuntemattomampia epäiltyjä. Kuten eräs aviomies Connecticutista tunnusti murhanneensa Williamin kostaakseen vaimonsa syrjähypin Williamin kanssa 1964. Eli 42 vuotta Williamin kuoleman jälkeen näyttelijätär Margaret Gibson tunnusti kuolinvuoteellaan tappaneensa Williamin. Toiset uskovat, että William todennäköisesti teki paljon vihollisia kullankaivuun aikanaan, ja jotkut olisivat ehkä kostaneet hänelle jotain vuosien takaisia asioita. Myös puhuttiin, että osa sotilaista kantoi kaunaa Williamille, näistä siis ensimmäisen maailmansodan aikaisista asioista. Jopa Ku Klux Klan, eli nämä nolot hiippalakit, tuotiin esiin mahdollisina syyllisinä. Eli monia epäiltiin. Useat tunnustivat, mutta ketään ei koskaan tuomittu. Jotkut jopa uskovat, että mahdollisen syyllisen nimeäminen julkisesti olisi tahrinut Hollywoodin viihden maailman kultaista mainetta, jolloin nämä luurangot lukittiin visusti kaappiin ja jutun annettiin kuivua kasaan. Ja tällainen mysteeri käsissä meillä tänään. Kertokaa ihmeessä, että ketä te epäilette, muistakaa perustella teidän vastaukset hyvin, mua kiinnostaa kuunnella teidän ajatuksen virtaa, tai siis anteeksi lukea. Ja mä haluaisin, että tällaiset asiat selviää, mutta mä en usko, että me saadaan koskaan tietää. Tää todennäköisesti jää ikuiseksi mysteeriksi. Kiitos siis, kun katsoit tänne asti. Ihanaa taas olla täällä teidän seurana, ja me näemme taas ensi keskiviikkona, ja siihen asti se on. Moi moi!